Moi! Me ollaan nyt tulossa koulusta pois Niin. pyöräilemässä. Meillä on koulusta kotiin melkein 2 kilometriä, koska täällä ei ole lähempänä kouluja. Niin. Meillä on nyt se kivitietä täällä. Niin. Ja tänään ajetaan siis mennä eväsretkelle. Niin, me tehdään erilaisia kannatuksia. Niin. Ja sitten jotain. Me ollaan ihan juuri kotona. Ihan Tää on vaikee kuvata, kun ei ole toistakaan. Meillä on siis jokot. Niin. Vihreät, molemmilla. koska mä en tykkää sitä keltainen porssari. Hei, kohta me ollaan siinä meidän järven kohdalla. Niin, se voi sitä vähän kuvata. Joo. Me käytiin tänään aamulla siinä uimassa. Ja mennään varmaan tänäänkin, kun mennään järven rannalle eväsretkelle. Tuo se on. Ei sitä ei näy. Tuona näkyy vähän tommosta. Me sit kuvattelee sinukkaan. Siellä se näkyy. Siellä mä ainakaan en muista. Mut joo. Että me päästäisiin nopeammin kotiin, niin me lopetetaan tää video nyt. Heippa!